Päivää, hyvät rakkaat katsojat, ja minulla on teille tärkeä asia tänään. YouTube-kanava LPS Emppu on huijari. Jos te olette tykkäätte petsopeista ja tykkäätte kunnon petsopeleistä, niin sitten menkää YouTubeen, kirjoittakaa LPS Emppu, koska hän tekee pilaa. Arvatkaa miksi? No siksi. Pistää petsopeet tupakkaa, just kun juovat aseina. Tiputetaan kalliota alas ja se hukkuu muka sinne. Oikein. Tämä on järkyttävää peskaus. Ja sitä paitsi mä oon kattonut videota, niin joku on itse keksinyt tollasen ihmeen jutun YouTubeen. Tuo LPS Emppu on minun rikkomaa sääntöä. Se on mennyt lataamaan ne. Ja YouTubessa muistaakseni säännöissä on tekijän oikeus. Se on rikkonut sitä tekijän oikeutta. Sääntö. Kaikkien pitää itse tehdä YouTube-videota. Tämän videon aiheena on se, että bännätkää. Tai siis älkää bännätkää, että voi bännätä. Pistäkää peukkua alemmaksi, sanokaa, että LPS Emppu on huijari ja silleen näin. Että sä saat bännättyä YouTubessa, niin saat se huijarikanava pois siellä. Jos LPS Emppu, jos oot tietoisia, jos tekee uutta kanavaa, niin menkää YouTubeen vikkiri.fi. Menkää YouTubeen, kirjoittakaa vikkiri, menkää kommentteihin ihan hyvää videoon. Sitten kirjoittakaa sinne, että LPS Emppu on toisen kanavan, sanokaa sen nimi, mä teen siitä uuden videon. Mutta kuitenkin, kiitos jos katsoitte, tilatkaa tykkäätte. Mutta muistakaa, älkää tilatko LPS Empun kanavaa. Se on moro, moro.